Heipä hei ystävät! Tervetuloa uuden Builds-jakson pariin. Tällä kertaa meillä on nyt täällä Jeeppi-tallissa. Viimeksi tehtiin Cruiserin rostehuoltoja täällä näin. Ja nyt otetaan sitten Jeeppiin vähän alustahuoltoa. Eli meillä olisi työn alla nyt tukivarsien vaihto. Eteen ja taakse, ylemmät ja alemmat. Sitten vielä tuli Panhardiin uusi pusla akselin päähän, kun vaihdellaan sekin. Niin sitten on kaikki timanttia, kun lähdetään seuraavaan reissuun suorittaa. Aikaa reissuun lähtöä 2 viikkoa. Tai itse asiassa vähän alle, mutta kuitenkin niillä vaihdellaan. Katsotaan vähän mitä me ollaan tehty. Eli otettiin jousi pois. Tämä, mikä viime syksynä, keväänä laitettiin. Aika lailla vuosi sitten varmaan. Hyvin on nää kestänyt aikaa. Ei mitään ongelmia ollut. Tämä trimmilätkäkin, mikä Omelta siihen tuli, niin hyvin on kestänyt aikaa. No nythän tässä oli tosi tärkeä juttu ottaa nimenomaan jousi pois ja iskari pois, niin päästiin sitten niin kuin täysin vapaasti liikuttelemaan akselia ylös alas. Mittailtiin tukivarren asettama akselipaikka tuohon vakiokorkeuteen, se mitta ylös. Sitten mikä on korotetussa korkeudessa akselin asema, se mitta ylös. Ja huomattiin, että 10 milliä siirtyy akseli sisäänpäin, kun korotetaan alustaa. Eli jäykällä akselilla olevassa autossa korotus tekee justiinsa tämän ilmiön, että se vähän niinku molempia akseleita ajaa sisälle päin. Ja nyt noissa uusissa tukivarsissa on sitten säätö, niin nyt olisi tarkoitus sitten sillä säädöllä vähän niinku tuoda akseli takaisin keskelle tähän pyörän kaareen siinä niinku ajokorkeudessa, mikä se on, ja sitten kun on pari tuumaa korotettuna. Nyt täytyy vaan miettiä, että halutaanko me koko se 10 milliä tuua akselia taaemmas vai otetaanko siitä vaan osaa. Mutta tällä tavalla pysytään kuulolla, seuraalla mitä tapahtuu, ja päivityksiä tulee myöhemmin lisää. No niin, vanhat romut on nyt tuolta takaata ulkona, eli ylempi kolmiotukivarsi ja alemmat pitkittäistukivarret sieltä. Ja saatiin mietittyä tuossa aikaisemmin jo niiden tulevien tukivarsien mitta versus nämä vanhat. Ja lähdetään nyt aluksi kokeilemaan sillä, että jatketaan alempia tukivarsia 10 milliä ja ylempää tukivartta sitten niin kuin suhteessa saman verran. Eli katsotaan vielä mikä tässä ylemmässä tukivarressa on korinpuoleisten kiinnikkeiden ja tuon akselipuoleisen kiinnikkeen ero. Ja lasketaan suhdeluku noin vakioihin niin kuin alatukivarsiin. Ja sitten kun me jatketaan alempia tukivarsia 10 milliä, niin sillä samalla suhdeluvulla saadaan, että kuinka paljon pitää jatkaa ylempää tukivartta. Mä veikkaan, että se ei ole ihan tismalleen sama mitta. Mutta sillä arvauksella lähdetään liikkeelle ja sitten katsellaan, että kuinka toi paikalleen asettuu tuonne. Että säädellään seuraavaksi tukivarret ja kokoillaan tuohon ylätukivarteen toi nivel akselen päähän. Se on kaikki irtokomponenteissa nyt toistaiseksi vielä. Sitä seuraavaksi.
seuraavaksi niputetaan tää peräosasto tästä nyt ja sitten vähän katsellaan tuolla tunkilla, että miten tuo akseli tuolla elää ja liikkuu. Ja kai se on sitten siinä tämän takaosaston osalta. Ja muistakaa sitten, että viimeinen kiristys niin kuin momenttiin, viimeiseen tiukkuuteen tehdään näille vasta sitten kun auto on oman painonsa varassa, niin silloin saadaan ne tukivarret siihen neutraaliin asentoon ja sitten sen jälkeen kun kiristetään, niin sitten se pusla elää vasta tässä ikään kuin liikkeessä, eikä siinä staattisessa tilanteessa ole jo jotenkin niin kuin kiertyneenä. Se on tärkeä muistaa. Kello on nyt sen verran, että me ollaan about 1 työpäivän verran suurin piirtein temuttu tuon takaosaston kanssa ja siellä on tukivarret paikoillaan ja jouset paikoillaan. Seuraavaksi vielä vähän pyöritellään tota asiaa. Siellä on nimittäin nyt eri jouset kuin on ne, mitkä siellä oli. Haettiin vähän lisää kantavuutta taka-akselille toisenlaisilla jousilla. Pitäisi niin kuin tämän taakan alla, mikä meillä on tässä koko ajan kuljetuksessa, niin pysyä se korotus samana kuin mitään niillä toisilla jousilla ilman kuormaa, jos se tekee järkeä. Niin nyt vähän niitä vielä tuossa arpoa, että onko se hyvä vai ei. Nimittäin toi uusi ylätukivarsi joustaa niin paljon enemmän kuin se vanha, että toi vanha sillä niin kuin ihan perinteisellä pallonivelellä vaan niin on kyllä rajoittanut aika paljon tuota akselin elämistä tuolla auton alla, että voi olla, että toi on myös vaan osittain sitä, että kun toi on toi vanha ulkona ja uusi sisällä, mikä mahdollistaa tosi isot liikkeet, niin nyt se vaan tuntuu siltä, että ne olisi vähän niin kuin liian korkeat, mutta katsotaan, otetaan selvää asioista. Nyt käydään syömässä väliin. No niin, nyt saatiin toi takaosasto nippuun sillä tavalla, että nyt tää takaosa näyttää keulalta ja päinvastoin. Siinä on yllättävän iso työ, mutta ihan hyvin se istuu. Kävin ajamassa hallin ympäri tuossa ja testailin vähän, kun saatiin kaikki kiinni ja jouset paikalle ja tiukkaan kaikkia muuta. Ja täytyy sanoa, että ainakin ton lyhyen testilenkin jälkeen, mitä tostakin löytyi jotakin monttuja ja ojenpientareita, mitä kävin sitten vähän, koitin siitä hakea jotain tuntumaa, niin aikaisemmin kuului takaa apukuskin puolelta aina sellainen kolaus, kun ajoi vaikka johonkin töyssyyn tai kaivonkanteen tai miten vaan, niin ei kuulunut ainakaan sitä nyt tossa lyhyellä testilenkillä ollenkaan. Ja en mä tiedä, onko se nyt sitten niinku pääsisässä, kun tietää, että siellä jotain uutta on paikallaan, mutta tuntuu se ainakin paremmalta nyt. Ja itse asiassa auton yleisilme on nyt paljon ryhdikkäämpi. Aikaisemmin meillä oli toi perä ikään kuin vähän roikku alempana kuin mitä keula on. Se oli vähän sellainen hölmön näköinen, niin nyt se on niin kuin levelissä, ehkä aavistuksen jopa tällä hetkellä yli, mutta noi on ihan freshit noi jousit ja ne tulee siitä, kun lähdetään seikkailemaan ja tonne ajelemaan, niin pikkusen asettumaan ja se vähän painuu, että siellä on sellainen tietty pelivara varmasti olemassa. Mutta seuraavaksi aletaan purkamaan tää keula ja vaihtamaan sinne kaikki komponentit. Vanhat komponentit on nyt tuolta ulkona. Ne lähti kaikki aika kivuttomasti. Jokaisen ruuviin ja mutteriin pääsi hyvin käsiksi ja ei ollut mitenkään erityisen tiukalla. Sieltä vaan tuli ulos. Otettiin varulta myös toi panhardi ulos sieltä. Mä epäilin, että tuolla niinku panhardin akselipäässä olisi puslassa jo väliä, mutta ei ole. Sen sijaan noissa tukivarsissa selkeästi oli jo kulumaa. Että jos mä oon saanut pikkusen niin töyssyä ajaessa vähän jotain tärinöitä, niin se todennäköisesti se liittyy noilla tukivarren puslilla. Mutta joo, ne olisi siinä. Lähdetään tavoittelemaan sitä samaa 10 milliä kuin mitä taaksekin tuohon alatukivarren lisäykseen.
todennäköisesti se suurin piirtein sama suhde, mikä oli alhaalla ja ylhäällä tuolla takana, niin toteutuu myös tässä edessä. Eli alhaalta 10 milliä pidemmäksi ja ylhäältä sitten joku noin 7 milliä ehkä, niin pysyy se sama. Tarkistetaan se toki vielä. Mutta näillä kuvioilla eteenpäin. Katsotaan seuraavat kommentit, kun on hommat paikalla. Niin se vaan meni tääkin päivä tässä. Vaikka arveltiin aamulla, että kaikki lähti sujumaan niin kivasti. Ja itse asiassa kyllähän kaikki sujuu ihan kivasti. Ei siellä nyt isoja vastoinkäymisiä ollut. Kaikkea vaan sitä pientä nyhräämistä pulttiin paikalleen läpi jostain ja kaikkea tällaista pientä. Mikä ei sinänsä ole vaikeeta, mutta on vaan aikaa vievää. No kaksi kiristysmutteria jätettiin kiristämättä ja ne koitu sitten aika työlääksi. Joo, ylempien tukivarsien niin kuin säädön kiristysmutteri, sellainen valtavan suuri, niin niitä kun ei otettu tuossa penkissä ennen autoon laittoon kireelle, ajateltiin, että kyllähän ne on varmaan tuolla. Niin eihän sinne ollut mitään toiveita saada isoa jakaria sitten sovitettua ja että saadaan kammettua se mutteri sieltä kireelle, niin se oli sitten kaataa tämän moraalin, mutta no, juotiin kahvit ja kerättiin itsemme ja sen jälkeen otettiin tukivarret pois ja kiristettiin ja takaisin kiinni ja siinä oli vähän niinku sellaista temppuilua, että kun kaikki oli niinku ollut jo kerran kiinni ja sitten kiristettykin osaa ja sitten ottaa pois jonkun ja joku vähän karkaa siellä ja no, mutta kyllä ne saatiin. Ja kello on nyt sopiva mittainen työpäivä tuli tästä ja nyt on kaikki kiinni. Tuli jopa noin quick disconnectit tonne koiranluiden akselin päähän. Eli nyt sitten kun mennään seuraavan kerran maastoa ajelemaan, niin on mahdollista ottaa kallistuksen vakaaja edestä auki, niin saadaan ehkä hieman lisää joustoja tuohon keulaan. Se on oikeasti tosi jännä nähdä, että mikä se vaikutus on. Että kun noi itse iskarit ei ole mitkään aivan superpitkät tohon. No se on tietysti mätsätty siihen korotukseen ja näin, mutta että kuinka paljon toi on rajoittanut vai onko rajoittanut ollenkaan? Ei voi tietää, kun ei ole niinku vertailevaa kokemusta, mutta sit se nähdään, kun lähdetään seuraavan kerran ajeleen tonne maille ihan kunnolla. Mutta tää Biltsi-jakso alkaisi olemaan tässä. Meillä meni nytten kaiken kaikkiaan, ei mainittu tässä ajankulua jakso aikana, mutta 2,5 päivää ollaan nyt oltu. Ja sen se näin mä otti. Tukivartinen vaihot, säädöt, kaikki on nyt tiukassa. Renkaat vielä. No niin. No, menköön nyt tämän kerran ne vielä sitten alle. Mut sitten en ota kyllä enää pois niitä. Niin. Kiitos kun katsoit jakson loppuun. Tilaa kanava, tykkää videosta, kommentoi, kerro kaverille. Ja seuraavassa Biltsi-jaksossa nähdään.